Tero Vaara, Mamba ja Pori. Olet Roisin mies vai oletko? No tilanteesta riippuen. Vaaditaan tiettyä päättäväisyyttä. Päättäväisyyttä. Tämä kysymys johtuu siitä tosiaan, että kun sä välillä kerrot niin roiseja vitsejä lavalla, kaikkien ihmisten kuulla, ja niin huonoja vitsejä vielä kaiken lisäksi. Niin, no siinä on tämä kompensaatiokysymys just tämmöiselle herkkyydelle ja äärimmäisen yksipuoliselle romantiikalle. Niin täytyy koittaa valottaa vähän toistakin puolta persoonastaan, ettei ole niin kuin yksioikosta. Et sä sitten osaa roiseja lauluja tehdä? No joo, mutta en mä kehtaa. Ei se ole sitten niin asiallista. Onko sulle kukaan sanonut, että sä teet yksipuolisia lauluja? No kyllä romanttista aihepiiriä ollaan vähän kyllä paukuteltu. Mutta ihmiset kuitenkin tykkää, etenkin tytöt. Niin, sepä hyvä. Niin teetkö sä niitä lauluja tytöille vai pojille? No tyttöihin siinä kaikista parhaita niinku kolahtaa kyllä se matsku, että et sikäli, mutta en mä tiedä kuin tietoisesti se on, koska kyllä niistä nyt joku jätkäkin kuitenkin on tykännyt ja sillä. Oot saanut joskus palautetta pojiltakin, että kivoja lauluja. Sanooko sulle mitään sana naisnäkökulma? Niin. Mitä sä niinku haluaisit sanois? Mitä sulle tulee mieleen sanasta naisnäkökulma? No oikeastaan naisen tapaa tehdä niinku juttuja enemmän omilla ehdoillaan sillä tavalla. Onko sitä sun mielestä kuultavissa kevyessä musiikissa, kotimaisessa kevyessä musiikissa? No varsinkin nyt tänään taas tämä Aki Mouskaja-asia on niinku sellaista niin nähdäkseni jossain määrin. Tai enemmän tietysti on kyllä tämä tavaramarkkinalysti. Pidätkö sä Aki Mouskajasta ja teidän naisnäkökulmasta? No enpä ole niin paljon tutustunut, että voisi sanoa. Hakeudutko koskaan tietoisesti itse kuuntelemaan niin kuin naisten tekevää musiikkia vastapainoksi miesten vähän miehekkäämmälle menolle? En mä oikeastaan käy katsomassa. Ei se ole ihan sama kuka vetää ja missä. En mä pahemmin aika huono lähtemään kuuntelemaan mitään näkökulmia. Sä et näkökulmista sen kummemmin perusta. Mites sä oot nyt tätä omaa näkökulmaa esittänyt jo kuinka monta vuotta tämä Mamba-niminen orkesteri on ollut olemassa? Joku 4 vuotta. 4 vuotta. Mutta ei ole oikein kokoonpanot tahtonut pysyä kasassa. Siinä on näitä näkökulmaeroja. Ai joo. Ja tää nykyinen, joka nyt nähdään sitä tänään suorana yölinjassa, on ollut kasassa kuinka kauan? Hiljainen mies siinä vieressä on yhtyeen rumpali, jonka nimeä en edes muista. Kerro. Ja miten sä tulit tähän orkesteriin? Mitäs tuli? Hanskia mut jotain. Hanskia mut löysi. Eli kuka löysi? Näitä roudarin laittuja. Mikä on sun taustassa? Mä oon ollut jotain Okelissa. Okelissa, eli Oulukylän pop- ja jazz-opistossa. Joku 5 vuotta ja siellä on kaikkia bändivirityksiä ollut ja eipä muuta. Eli tää on sun ensimmäinen professionaalinen bändi. Tämmönen kunnon. Eihän sulla ole ikäaika vielä vai paljon mitään? Kuulin, että sä oot niin nuoren näköinen. Enkä. Niin, kuullaanko tänään tuttuja Mamba-biisejä vai? Juu. Kuullaanko mitään uutta kamaa? No, joo, pari biisiä. Ei oikein. Edustavatko ne vanhaa tuttua Mamba-linjaa? No joo, kyllä näin voisi.